Böö ja tervetuloa tällaiseen Urban Camping-tapahtumaan, tällaisen kahden sähköautoilijan camping-tapahtumaan. Tarkoitus on nyt siis retkeillä sähköautoissa ja sähköautoilla Helsingissä ihan tälleen niin kuin arkena. Tarkoitus on siis nukkua, viettää yöt aina jossain eri paikoissa Helsingissä ja nyt nimenomaan Helsingin kaupungin alueella. Ja katsotaan, että millaisia tällaisia urbaaneja leirintäpaikkoja löydetään täältä. Voi olla puskaparkkeja, leirintäalueita. Katsotaan nyt mitä tulee sitten vastaan. Ja meillä on samaan aikaan live-lähetyksiä sitten, että varmaan teistä onkin saattanut moni olla niissä mukana. Niin me ollaan sitten aina kyselty sieltä myös vähän vinkkejä, että mihin voisi mennä ja mitä voisi tehdä. Mutta Antin kanssa siis mennään nyt retkeilemään ja pistetään tähän nyt näitä ensimmäisen illan vähän tunnelmia tuosta live-lähetyksestä, kun ei tullut nyt kaikkea kuvattua kahdella kameralla, niin muutamia klippejä tuosta illan tapahtumista. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Eli tällaisella kalustolla on nyt meikäläinen liikkeellä, eli bussi tietenkin. Ja siinä on perässä tommonen teardroppi. Haluatko kertoa vähän mikä se on? Joo, eli Harri vuokrasi tuohon toisen huoneen ja keittiön hänen autonsa perään. Että joku toi on niin pieni toi bussi, niin mä ajattelin, että olisi se kiva, että olisi niinku 2 huonetta ja keittokomero. Niin nyt mulla on sitten makuuhuone, joka nyt on kyllä tyhjillään tän yön. Sitten täällä naapuriruudussa, niin täältä löytyy sitten toinen vaunu ja tää on sitten Antin sitten tää mansioni. Mä vuokrasin tämän vaunun. Tää on vähän isompi. Siis oma, mutta eihän tää mahu edes kuvaa, pitää peruuttaa aika paljon. Mutta tämähän on sitten jo niinku ihan omakotitalo. No se on, sanotaan, että hieman suurempi kuin tuo sinun butsi. Eli nyt sen verran siivosin, että tää on se ensimmäinen makuuhuone. Ja tässä on siis, tämähän on käytännössä vaan niinku makuuhuone mulle tää bussi. Huomenta. Tuo ensimmäinen yö on nukuttu täällä bussissa ja ihan hyvin on kyllä nukuttanut, että sopiva lämpötila. Piti laittaa tuo patja yöllä pois päältä, että aamuyöstä kun alkoi olla niin lämmin, että mulla on ollut toi ikkunat on ollut pikkusen raollaan kumpikin. Sitten mä jossain vaiheessa laitan tän kiinni, niin tuli vähän lämpimämpi. Mutta ei mitään kosteutta eikä mitään semmoista. Ja tuo on tosi hiljainen toi tuuletin, että se ei paljon pihise. Ja hyvin pöhisee lämpöä. Ei kai tässä muuta kuin aloitetaan aamutoimet. Katsoo joku Antti alkaisi heräilemään, että päästäisi aamupalalle. Hyvää huomenta. Huomenta. Kuinka se on nukuttanut? Oikein hyvin. Onkohan nyt aamukahvin paikka? Pistääkö se vähän valoa? Jos ei ole kauhea aamujöpötys päällä. Vähän tunkkainen ilma täällä on kyllä ehkä. Ei paha haju siis silleen, mutta tunkkainen ilma. Onko sulla joku ilmanvaihto täällä? Niin sulla on se katto. Se on ollut vähän raollaan. Hyvinkö tuli uni silmään? Tähän joutui torkuttamaan. Pitäisikö me mennä tekemään aamupalaa? Mutta meinaat sä, että me syödään tuolla ulkona? Siellä on vähän kalsa. Mutta me voidaan mikrottaa ne meidän Karjalan piirakat tuolla mun mikroaaltouunissa. Ei meillä ole kananmunia. Keittää vettä. Niin sä haluat käyttää sun keittolevyä. Kahvinkeittoa ja Karjalan piirakoiden lämmitykseen. Niin. Eli pannaan kaakao tonne mikroon lämpenemään.
On mikroaaltouuni. Tiedätkö mikä mun mielestä puuttuu tästä sun keittiöstä? Siis, tässä on oikeasti kaasuhella tässä vehkeessä. Niin. Mulla on vaan nää laitteet sitä on. Mitä multa nyt puuttuu? Mikroaaltouuni. Totta. Haluatko lämmittää mikrosveden kahvia? Ei nyt me kaasua kyllä käytetä tällä reissulla. Niin... Ei. Okei. Missä täällä oikein on? Nyt mulla on sitä vettä täällä. Sinne vaan, mikroon. 1000 wattia. Siinä on vähän enemmän potkua kuin tuossa perusmikrossa. Okei. Paljon perusmikros on? Eikö ne yleensä tuossa 600-700 watin hujakoilla? Joo. Semmoista ihan perusmikrosta. On muuten kauniit noin puut täällä. On. Harvemmin sitä niinku syödään tollasen ruskavaahteran alla aamupalaa. Tää on kyllä sellainen paikka, että ota valokuvan ihan tuosta kuule. Nyt sä voit ottaa sen. Sitten pitää vähän auttaa sitä ovea, kun se matto on niin paksu. Oi saakeli, kun on vähän lämmintä. Se on se mikroaaltouuni. Se on sellaiset näkymättömät aallot kuumentaa sen veden, niin se on kuumaa sitten. Kyllä olisin tykännyt veden keittämistä tässä tilanteessa enemmän. Voisin pitää mukistani kiinni. Sä tarvitset sellaiset mukihanskat. Niin tarviikin, totta. Mutta kiitos lämmityksestä. Ole hyvä. Mut hei, meillähän on nyt Karjalan piirakoita ja nehän pitää tietenkin lämmittää. Niin pitää, totta. Ja juustoakin siihen päälle. Sitten mikrotusvuorossa on Karjalan piiraat. Paljonkohan niille olisi sopiva aika? Pannaan nyt se minuutti, se on havaittu, että se on kaikille aika sopiva. Laitat sä tuot salaattia tuohon piirakan päälle vai? Eikö me taida mennä ihan pelkällä juustolla? Juuston voimalla niin sanotusti. No niin, pitäisikö ottaa tuolit, että olisi kivempi? No se olisi kyllä paljon, Mä käyn hakemaan jos sulla on tuolit. Taas tää sähkö johtuu niin, että täältä meillä on ollut sähköt täällä tolpalla. Tää on tällaisella karavaan tökkelillä sitten pitää olla täällä aina. Kato, tästä mä oon erityisen tyytyväinen tästä säilytysratkaisusta. No en siis tästä matosta, mutta on tällainen liukutaso täällä. Aha, se on se mustekalolla sitten kaikki Joo, penkit ja kameratelineet kiinni. kyllä. Näppärä. Ehkä noi kuminauhat ei ole kauhean näppärä vielä, mutta siihen kyllä keksitään varmasti jotain. Ootko ajatellut siellä tehdä semmoista laatikkoa? Vähän semmoista joo, mutta kun se laatikko pitäisi olla helposti irrotettavissa, että jos kuljettaa jotain isompaa tavaraa, niin sitten vaan se laatikko pitäisi saada myös veke siitä. No se on niinku 3 tuolia. Joo, ja pöytä. Kyllä täällä on vähän vilakka. Katsotko se yhtään lämpötilaa? Mitäs kello näyttää? Ihon lämpötila yöllä 0,2 astetta korkeampi kuin normaalisti. 4 astetta. 4 astetta aamupalalla keittiössä. Mutta vaahtera on kuitenkin komea. Ei tää nyt ihan niin 4 astetta tunnu. Mä oon arvannut sen 7. Mä olisin arvannut ne 2. Ai. Kävitkö muuten katsoa Lapissa ruskaa? En ole tänä vuonna käynyt. Melkein koskaan. On jonain syksynä on. Revontulet meiltä jäi eilen väliin, mutta kyllä tää tosi kivan näköisiä on noi vaahterat. Meillä on sitten huominen, tai tämän illan plääni on selvä, mitä tapahtuu. Joo, mutta nyt lähdetään kuitenkin kohta töihin tästä. Joo, ihan normipäivä. Ihan normi työpäivä. Ja illalla sitten kurvaillaan sinne Jarmosedän pihalle. Joo, mutta voisit sä kuvitella, että sä eläisit tällaista nomad-elämää, että sulla ei olisi kotia, että sä asuisit vaan tuossa vaunussa. Ja mä kysyn tätä sulta sitten vielä tämän viikon jälkeen. Se kuulostaa teoriassa kivalta ajatukselta. Läpi vuoden juttu, vuosi toisen perään asuisi vaan siellä vaunussa, niin en mä oikein usko, että se olisi mun juttu. Joku kesä olisi ihan hauskaa, että olisi keväästä syksyyn. Mutta jos asuisit sen talven jossain etelässä, Joo, semmonen toimisi kyllä. ajas jonnekin tonne Jugoslavia tai Makedonia tai jonnekin sinne. Et lämmin vuoden aikana niin se on tosi kiva. Sitten talvella herätä 15 astetta pakkasta ja ollut vähän lämmityksen kanssa ongelmia, niin
Kyllä siinä on vähän semmoinen kevyt käyrä otsassa. Mm-hmm. Ja jatkuva nuha. Tommosessa niin sitten semmoinen iso retkeilyauto olisi se mun valinta. Mm-hmm. Ja nythän tuli Stellantikselta uudet pakut. Muun muassa Toyotaltakin tuli se isoin versio vihdoin. Se on sama autohan Niin. se on. Ja Kyllä. E-Sprinter, kaikkien pakettiautojen jättiläinen. Oikohan siinä 116 kilowattituntia akkoa. Siinä pääsee ihan oikeasti 400 kilometriä. Joo. Onko ne inverteri? Siihen saa niin kuin 12 voltin akun kautta. Olikohan se 2 kilowattin inverteri. Tosi ärsyttävää varmaan niille, jotka vielä nukkuu. Että kun nämä kaupungin työntekijät käyttää näitä dieselautoja, niin jatkuva rupsutus. Tosta ei oikein niin tietäisi, että joku menee ohi, kun se on sähköllä. Helsingin kaupunki voisi tehdä vähän muuveja nyt tässä. Ja noilla autoilla ei kuitenkaan hirveästi varmasti jäätä joka päivä. Ei varmaan niin. Ja sen verran pitkiä varmaan ne kahvitauot kuitenkin, että ehtisi hyvin latailla monta kertaa päivässä. Kyllä. Mä luulen, että ei olisi kyllä tarvetta ladata päiväaikaan kertaakaan. Että dieselin röpötys kuuluu joka puolella. Muuten oltaisiin täällä luonnonhelmassa, mutta dieselin välillä röpöttää. Onko tämä siis Helsingin kaupungin omistama tämä Rastila? Se on tietysti hyvä, koska nyt tätä pidetään aika hyvin kunnossa. Ja tosi siistissä kunnossa on tuo huoltorakennus myös. Oh. Pakko sanoa, että kyllä ne pääsääntöisesti on aika siistissä kunnossa. Olisi pitänyt kyllä termosmukki ottaa mukaan. Tämäkin on jotenkin eristetty, että tässä on kaksoiskuori. Joo. Tiskivuoroarvonta. Siellä oli hyvä tiskihuone, mä voin käydä tiskaa. Ai joo, tämähän meni helposti. Sopii. Mä ajattelin, että nyt pitää vetää kivisakset paperi. Eli mulle lankesi nyt tiskivuorosta. Kyllä. Muista sitten, että tuolla vaunussa on vielä Onko siellä tiskiä? pari lautasta vielä. Fuck! Nyt mä kyllä... Muista piipätä toi sun ruma sana. Mä en kyllä ihan ymmärrä, että miksi me joudut tiskaa noin Antin palaneet kanapaistinpannut, kun mä en edes syönyt sit kanaa. Kyllä mikroruuat on paljon helpompia tälleen retkeillessä kuin tommoset paistetut härpäkkeet. Vaunun tästä kasaan. Joo, mä lähden tästä töihin, niin näemme taas sitten illalla. Nähdään illalla. Mä laittelen tän vaunun niin sanotusti nippuun ja lähden liikenteeseen minäkin. Joo, all right. Nähdään illalla. Hei, kiitos Hauskaa paljon. työpäivää. Kiitos samoin. Heippa. Hei hei. No niin, sinne jää Merirastila nyt ja ihan kiva paikka oli kyllä yöpyä. Nyt huomaan, että täällä Ohjaamon puolella noissa lasin alareunoissa on pikkusen kosteutta. Eli tänne se kosteus on sitten vähän tiivistynyt. Aamulla en huomannut katsoa paljon sitä silloin. Mutta ihan hyvin kyllä nukutti. Mulla oli siellä ilmeisesti siellä Kokkolan yöpymisessä, niin mulla oli se levityslaveri oli siinä patjan alla ja sitten siinä on sellainen pieni reuna tietenkin, kun se on eri paksunen. Ja sitten taisi tulla vähän silloin selkä kipeäksi, mutta nyt ei kyllä tullut mitään. Pienestä se on kiinni kyllä toi hyvät yöunet. Täytyy käydä vielä palauttamassa avain tässä. Joo, voi kyllä suositella Merirastilaa tai Rastilan leirintäaluetta, että oli kyllä siisti paikka. Tää on kyllä sillä lailla aika hauska, että tässä on heti kerrostalot sitten vieressä. Ja toisaalta myös palvelut on, metroasema on ihan vieressä ja K-marketti, niin tästä pääsee kivasti sitten Helsingin keskustaakin, jos haluaa vähän käydä kattelemassa, mitä isoille kylille kuuluu. Mut nyt tästä jatketaan sitten työmaalle niin sanotusti ja töihin ja sitten illalla taas mennään sitten uuteen paikkaan, joka sitten näettekin sitten mihin mennään ensi yöksi. No niin, ja nyt on sitten tiistai päivä ja työt on tehty ja just käytiin tuossa Antin kanssa täällä Itäkeskuksen Prismassa vähän ostamassa ruokatarvikkeita ja nythän me ollaan siis menossa tonne Jarmon pihaan
leiriytymään ensi yöksi. Ja me ajateltiin, että me tarjotaan sitten Jarmolle sinne iltaruuat siellä. Kokkaillaan vähän autossa ja ostettiin jopa vähän punaviiniä ja koitetaan vähän tarjota nyt sitten vastinetta sille sähkölle, mikä Jarmo menettää, kun se tarjosi meille ystävällisesti tämän yöpaikan. Niin tarjotaan sitten mukava illallinen. Ja nyt siis ollaan Jarmon omakotitalon pihassa. Mä en yhtään tiedä vielä minkälainen se on, että kohta nähdään, että miten me sinne mahdutaan. Ja pikkusen on tuosta synkkää pilveä tuolla etelän rannassa tai etelän puolella ja voi olla, että yöllä vähän jopa sataakin. En ole katsonut ihan viimeisintä säätiedotusta. Mutta eipä se nyt sikäli kauheasti haittaa nyt varsinkaan, kun ollaan tolleen hyvin palveluiden äärellä. Ja päivän aikana tuossa vähän latailin autoa työpaikan viereisen kauppakeskuksen hidaslaturissa ja nyt on auton akkukin taas täynnä. Monta tuntia tää sun leiripystytys? Hei, Tää on valmis. jos sä haluat vittuilla, niin vittuile. Antti, monta tuntia sä meinaat oikein niinku veivata tota sun vaunua, kun mä oon nyt tässä jo juonut pari juomaa ja Siis aloitatko sä jo kolmannen? no Kolmas ihovesi. tulee niin kuuma, kun katsoo tota sun puljaamista. Leirin pystyttäminen on rankkaa homma. Joo, Kato, no se Jarmo. on. Jarmo, se tulee. Moro! Ei juman kautta, täällähän on Sieltähän se isätäkin tulee. ei älämölyä. Eikö sä tajua, että täällä ihmiset jo asettuu iltatoimille? Nukkumaan. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Iltaa. Tervetuloa. Tulitte Kiitos. sitten kuitenkin. Joo, No me noniin, ehdittiin tää morjes. Moro moro. leiri on pystyttää Moro tässä. moro. Täällähän on jo vaikka mitä pysyt. Ajattelin, että vähän levittäydytään tänään enemmän kuin eilen. Joo, nyt on laitettu oikein niin kuin nätiksi tää koko leiri, että on vedetty markiisit auki ja on kaikki tukialat laitettu vaunuihin ja ollaan niin kuin kunnolla leiriydytty. Täällähän on kokkaushommatkin jo niinku Joo, kohta aletaan valmiina. kokkaamaan ja isäntäväki saa sitten ihan kunnon sapuskat. Me ollaan tehty työnjako. Mä teen täytettyjä paprikoita. Harri tekee Mä teen noita lettuja, täytettyjä lettuja, mutta syöttekö te kanaa vai lohta? No mä voin tehdä molempia vaikka pari, niin katsotaan sitten kuka ottaa mitäkin. No, katsotaan mitä siitä tulee, mutta kiitos jo etukäteen. Ja sitten mitäs meillä oli jälkiruuaksi? mikrosakakku. Mikrosakakku. Mikrokakku. Joo. Aika viileältä taas tuntuu tää ilma. Niin tuntuu. Ja taaskaan ei ole pitkiä kalsareita. Ei ole vielä marraskuu. Ei ole vielä marraskuu. Joo. Mutta meinaat, että ei lokakuussa saa käyttää pitkiä kalsareita. Saa totta kai. Niin, Joo, sitä mä ajattelin. niin. Sitten kun se kausi alkaa, niin sitten ne on toukokuun alkuun asti jalassa. Niin. Miltäs Jarmo meidän leiri näyttää? Mitä tykkäät? No, tämähän on vähän yli kylien, ei enää tällaista leiriä ole. Eikö se ole paras leiri teilläkin tällä reissulla? On, by far. Tämähän on ihan viimeisen päälle. Tässä saisi tulla vaikka se syysmyrsky, mikä on tulossa huomenna. Niin, siis oliko muuten niin, että Eurooppaan on iskemässä nyt ensimmäistä kertaa niin kuin semmoinen oikein kunnon myräkkö Atlantilta? Ja nyt sitten ensi yönä vai? Niin, mutta siis Manner-Eurooppaa. Joo. Ei Sinne tänne varmaan Ranska, ihan samalla Saksa. tavalla. Joo, keskiviikkona on tulossa. En tiedä, nythän on tiistai, että ei se varmaan ensi yönä tule. Mutta suosittelen laittaa markiisin kiinni yöksi, että ei kaadu auto. Se voi olla ihan hyvä, koska meillä oli hieman haasteita tuossa muun markeisin pystytyksessä. On tuo autotalli tuossa edessä, niin me vähän sovellettiin. Anteeksi, me haettiin tuosta takapialta joku tommonen kärry. Ja Harrin markeisi oli tosi helppo laittaa. Joo, sinne. Tuo tienroppi on niin matala, että jos haluat, että tuohon ei sitä vettä kerää, niin noinhan pitää noin pylväät tai tolpat pistää niinku alemmas, mitä tuo kattoo. Ehkä se jonain päivänä tulee kokeiltua, kun se saa oikeasti pystytettyä kunnolla. Tiukkaa, niin kyllä. Meidän pitäisi varmaan ruveta kohta kokkailemaan. Joo, varmaan pitäisi alkaa. Mä kaivan leikkuulaudan veitset esiin ja rupeen kaivertaan noita paprikoita. Joo, mun täytyy ottaa se sun paistinpannu, että mä saan ne letut paistettua ja miten me kanat täytyy varmaan kans paistaa tossa pannulle. Siinä menee. Ensin paistaa jauhelijat, sitten kanat ja sitten letut. Tässä voi mennä hetki. No niin. Katsotaan, onko tästä iltapala vai aamupala. Niin, no tämähän on väkisin iltapala. Ai niin, ilta vai aamupala?
Toivottavasti on siellä kaupassa tarpeeksi kauan, että mä ehdin tekee nää letut kaikki valmiiksi. Ai hitto, kun tää lautanen on kuuma. Näön vuoksi vähän lämmäytetään tässä pannulla. Niin. Tää on kyllä vähän ikävästi tämmönen vähän niin kulmikas. Ehkä musta tuntuu, että meidän isäntäväki ja Harri saattaa kyllä huomata, että mä vähän oikasin tässä. Joo. Kyllä, ihan taikinasta lähtee. Työpaikalla siis tein tuo taikinan valmiiksi tossa. Jaa, okei, niin se on hyvä siellä vai sisällä sitten. Joo. Mutta täyty on täällä tehty. Joo, tossa täytteet pyöräytin ehkä. Harri. Harri. Ne on kuumat. No, mitä kuumat? Siis valmiit. Valmiit. Joo. Pannaanko vielä paprikat, Ota se tää. paprikat uuniin? Siis Tää on mulle. mä äsken paistoin siis tuossa pannulla ja sitten Ne on vähän jäähtynyt. joo, uudestaan vois Pannaan hetkeksi mikrossa uuniin. lämmittää. Meillä on ruokajuomaksi ihovettä, tavallista vettä, punaviiniä tai lämmintä olutta. Mitä saisi olla? No niin, käykää kimppuun vaan ennen kuin nyt taas jäähtyy. Niin. Puoliksi, mutta Kaikille on jos yksi sitä on- Kaikilla on kumpaakin. Okei. Kun on pojat kerran tehnyt, niin Mä Niin. otin yhden vähän tommosen pienemmän paprikan, minkä mä laitoin sen puoliksi, Oi. niin teille jos ei mennään ole. paprikan väliin. Anteeksi nyt vähän huonosti suljin Antti sen. on kokannut, niin kyllä ne maistuu kumpi. Että pisteet kokille. Kyllä sä Antti, sä oot väärällä alalla ihan selkeästi. Nämä on Tykkäätkö? älyttömän hyviä. On, se on mukava kuulla. Ihan kuin ammattilaisen tekemään. On vai? Oi kun mukava kuulla. Siis mähän oon käynyt talousaliupseerikoulun, että Niin kuin hernekeitto osaatte. mulla on niinku tää isommalle porukalle ruoan tekeminen on ihan tuttua juttua. Meidän Prismassa on kyllä aika tämmöisiä samanlaisia Onko- lettuja. Onko? Onko ottanut Prisman letusta mallia vai? Siis ne on ottanut varmaan. Niin. Joo, mäkin on muuten nähnyt siellä Prismassa siellä ruokapisteessä, niin einesosta oli. Taisi olla muuten noita täytettyjä paprikoitakin siellä. Tämä oli nyt sellainen Brita. Miksi oli? Ei se tehnytkään tätä itse. Brita. Voihan sitä itsekin tehdä sillä reseptillä. No, miltä se nyt kokin mielestä vaikuttaa? On hyvä. Onnistu taas. Taas Kerran. se on harjoitellut niin paljon, että joo, ei hassumpaa. Varsinkin tämä Marinkin tosi hyvin onnistuu. Se on pikkusen haastava tehdä tuossa mikroaaltounin grillissä, mutta no niin, täällä on keskiviikko, aamu koittaa ja täällä on jo tiskikone lähtenyt käyntiin. Niin Kyllä. mitäs tää niinku toimii tää tiskikone? Tässähän ei ole tätä lämmintä vettä hirveästi tarjolla. Joo. Lämmität sä tuossa pannulla sitä vettä? Mä lämmitän sinne vähäsen vettä, että pääsee tiskaamaan ja ei tarvitse kylmällä. Okei. Kylmällä vedellä hinkuttaa. Joo, Se rasva irtoaa paremmin, jos vesi on vähän lämmin. kyllä. Ja tossa kun on sun kylmä vesi. Ei vaan, se on, tulee sitten täältä. Ai se tulee hanasta. Okei. Ja se tulee sitten tuolta säiliöstä. Joo. Kuinka se nyt sitten nukutti? Siis nukuu kyllä hyvin. Mä en pitänyt tätä sähkölämmitystä koko yötä päällä. Joo. Pidin vaan illalla sitten päällä siinä, sitten kun kävin nukkumaan, niin sammutin sen ja sit mulla oli lämpöpeitto. Sen päällä nyt ei varsinaisesti pitäisi kyllä nukkua, mutta kokeilin, Joo. pistin sen alle ja ennen kuin sitten nukahdin, nappasin senkin kyllä irti ja sitten siinä jossain vaiheessa havahduin, että vähän viileä, niin mä pistin sähkölämpäri päälle ja siirsin peiton päälle ja olisiko se ollut mulla se sähkölämpäri siinä sen 5 minuuttia. Ja sen jälkeen sitten jätin sen sähköpeiton vaan siihen päälle. Sillä pärjäs hyvin, että kun heräsin, niin ei siellä vaunussa kyllä kylmä ollut. Mullakin oli vähän turhan lämmin, kun mä olin laittanut ton pöhistimen päälle, mutta nyt mä yöllä sitä käänsin vähän aina pienemmälle, kun mä ajattelin, että se on varmaan jossain 21 asteessa, että käännetään vähän pienemmälle, niin ei kun se oli 28 asteessa sit kun mä aamu heräsin, että se on ollut ihan täysillä. Ja toi patjan lämmitinkin, niin sekin oli päällä koko yö, vaikka mä luulin, että se on pois päältä. Että oli vähän niin kuin liian kuuma aamulla, kun heräs. Mutta Mutta toi tila on kuitenkin aika pieni. niin jo. Jos sulla on molemmat siellä... Mutta ehkä ensi yönä osataan jo käyttää vehkeitä.
Kuitenkin toi pitää aika hyvin lämmin. Ainakin tää vaunu pitää sen lämmin. No se hyvin. varmaan pitää, joo. Se on niin pieni tila, niin jos sä Mutta haluat, oli myös se... aika lämmin yö, että täällä on joku 9-10 astetta lämmintä. Että... Joo, jos haluaa, että siellä vaunussa lämpötila jotain 14-16 hujakoilla, niin ei siihen ihan hirveän paljon kannata lämmitintä pitää. Niin. No nyt mä hörpin tästä kaakaat ja sitten alan purkaa mun markiisia. No niin, nyt on aamu vietetty ja leiri on purettu ja nyt vaan kiitetään isäntää hyvästä, mukavasta paikasta ja Kiitos käynnistä. paljuilusta ja kaikesta, että saatiin sähköä käyttää monta kilowattituntia. Joo, lasku tulee perästä vai miten se sanonta Niin. meni, eli vuoroin vieraissa. Että voi olla, että sitä sun rantapaikkaa tulee joskus vähän testattua tuossa. ihmeessä. Että jos vaikka talvella pääsisi vähän talvimatkailua ja autossa nukkumista testaamaan, Joo. niin saattaa olla, että poikkeaa. Kyllä mä siellä melkein joka viikonloppu on. Että... Joo, mutta joo, hieno kun kävitte. Tässä me päästiin näkemään vähän tätä teidän rundia, että Joo. Ja rundi jatkuu tänään Niin. sitten sinne Sompa-saunalle. Niin tässä Sompa-saunalla sitten jatkuu tänä iltana. Mä lähden tästä ajelee töihin. leiri purettu ja taas matka ja Joo, Antin vaunu jää nyt tänne, kun meillä on se toinen vaunu tai täksi illaksi. morjes. No niin, sinne jäi toisen yön yöpaikka. Nyt sitten jatketaan työmaalle. Katsotaan mistä illalla sitten löydetään itsemme nukkumassa. En mä osais pois täältä, kun mä täytyy varmaan laittaa navigaattori päälle. No niin, nyt ollaan sitten tässä keskiviikkoillassa ja Antti siellä koittaa vesisateen keskellä laittaa nyt vaunua kiinni ja täällä on nyt tullut Helsinkiin myrsky. Pikkusen haastava tän illan leiriytyminen, mutta tätähän te varmaan haluatte nähdä, kun me kärsitään, niin tässä sitä nyt sitten näette. Onneksi mun ei tarvi olla tuolla ton vaununkaan, et siinähän tää on tietysti ihan kiva tää bussi. Jaha, mikäs keissi siellä nyt tuli joku? Setä tuli juttelee. Voi. Ei oo kivaa. No, meikäläinen voi olla onneksi täällä sisällä, että vähän mukavammat oltavat, mutta ei ne nyt kyllä herkkuu täälläkään ole, että pikkusen kun tuossa autosta käy ulkona, käytiin syömässä, niin ihan on rotsimärkänä ja saa nähdä miten toi leiriytyminen menee ja me oltiin sinne Sompasaunaan menossa. Joo, tää on nyt joku ihme myrsky tullut tuolta Etelä-Euroopasta ja on kyllä aikamoinen kova tuuli ja sataa ihan koko ajan ja tätä sadetta nyt jatkuu varmaan tonne ihan keskiyöhön asti ainakin, että siihen asti pitäisi nyt sitten pärjätä ja varmaan kastutaan tässä monta kertaa. Toisaalta siihen Sompasaunaan kun menee, niin sehän ei haittaa sitten vaikka sataakin, koska sitten vedetään vaan uikkarit jalassa sinne suoraan, niin ei sit vaatteet pääse kastumaan. Katsotaan mitä siitäkin tulee. Mitäs täällä oikein kyräillään? Mitä? Mitä täällä oikein kyräillään? Mä en voi pitää tätä kun sataa tänne sisään. Okay. Minkä takia Lintsillä on valot? No kai siellä on joku valokarnevaali tai mikäli. Ja silakkamarkkinat oli tänään, mutta ne on peruttu, kun oli niin kova myrsky. Mun pitäisi saada noin peilit kyllä kiinni, mutta ei tästä pysähdyspaikkaa. Tarvitse nyt niitä välttämättä? Onko se pakolliset? Ei kai, en mä tiedä. Mut miten sä meinasit mennä sinne Rediton vaununkaan? En minä tiedä. Mä en tiedä, onko siinä ympäristössä mitään parkkihalleja tai parkkipaikkoja, että saako sitä ulos Niin. viedettyä. No nyt ollaan menossa sitten tänne Redi ostaa kumisaappaita ja patjan lämmitintä, kun ei ollut kunnon kumisaappaitakaan reissus mukana ja ei täällä ilman niitä pärjää. Mutta lenkkarit tässä vaiheessa on sen verran märät ja sukat, että pitää ehkä ostaa sukkiakin. Sukkiakin.
Mulla on onneksi tuolla autossa villasukat ja ne ei oikeastaan haittaa, vaikka on vähän märät. Ne kyllä lämmin. Joo. Mulla on vaunussa semmoset hotellitohvelit. Okei. Villasukat olisi parhaat. Niin sun vaunussa voi ihan kävellä. Niin, kyllä. Otat sitten vaan sun villasukat mukaan, kun pelataan Joo. korttia. Joo. Mutta pläni on nyt se, että me nyt vähän shoppaillaan. Myös aamupalatarvikkeet pitää ostaa. Ja mehän vähän nyt vedettiin tää meidän ruokailu tänään urbaanimallisesti. Urbaanimallisesti joo, koska me voidaan. Nimenomaan. Nyt oli niin huono sää, että ei viititty alkaa kokkaatua myrskyssä ja sateessa, niin me otettiin sellainen nepalilainen vaihtoehto. Joo, Tandoor-kanaa. Tandoor-kanaa ja mitä liian. Hyvä Oli oli. ihan hyvä. Se oli muuten parempi kuin tuon ihan perusnepalainen. Mikä se mestan nimi? Muistatko Ei yhtään? mitään hajua. Siinäkö niitä on? Nyt näitä on tässä. 50. Vähän harmittaa, tää kun vähän tiedän, iso? että Ei, toisessa liikkeessä on niin kuin vastaava nyt 30 tarjouksessa, mutta sinne on vähän matkaa. Niin, Mutta kyllä me nyt sitten mennään tällä. sillä mennään. Ei arvota enempää. Ei. Tuossa olisi tuolla pieni taskulampu, mutta ei saa mihinkään kiinni. Nyt Harri tää on on etsimässä taskulampua. Minkälainen pitäisi olla? Ei kun mä vaan, että mikä tää hinta on. Kun tää on niinku, tää oli väärässä paikassa. Rechargeable head torch. Tää on tällainen halpa kopio sellaisesta hyvästä lampusta. Tarviiks mä tätä? En mä nyt tarvitse. Toisen kerran. Joku toinen kerta sitten. Oot sä nyt tyytyväinen nostoksen? Nyt pärjää ja tarkenee. Ai. Tää on kyllä melkoinen sokkel. Mut mietin nämä kaikki ihmiset täällä. Ne menee kohta niiden autolla, niiden kuivaan kotiin ja Niin, tai sitten hissillä yläkertaan. niin, ehkä lämmittää vähän jotain iltapalaa siinä ja katsoo telkkaa ja ei niillä ole kylmää eikä niitä vituta. Pelkäätkö sä, että sua rupeaa kismittämään? Katsotaan, pian ne nähdään. Vuoteen lämmitin vaan päälle ja elämä hymyilee. Niin, nyt löytyy. 39,90. Tosi mukavat. Näillä pärjää. Löysitkö Tässä- sen sompasaunan? Joo, se on siis ton ihan tässä vieressä. Sinne, siis. Ja nyt kun on tuo myrsky, niin pakko sanoa, että tää on kyllä ylivoimaisesti jännittävin ilta tällä retkellä. Niin on. Minkälaista nukkua sitten, kun kunnon myrskyjä? Puskassa Niin. ja ilman vessa. Pitääkö sitä vaunu pistää jollain kettingillä kiinni johonkin tolppaan, ettei siellä ole tuulen mukana? Niin. Mihinkään me jätettiin se auto? Tää perinteinen, ei katsottu yhtään, että mihin riviin. Tuo auto hukassa. Ei ainakaan. Tuolla. Pystyykö Volkkarin applikaatiosta tööttämään? Ei. Varsinkaan jos se puhelin on siellä autossa, se on tosi vaikea. Ai sulla on vielä puhelin autossa? Joo. Se kannattaa just sinne jättää. Mut nyt päästiin kyllä aika edullisesti näistä meidän aamupalaostoksista, kun ei tarvitse iltapalaa ostaa ollenkaan. Niin on. Pakko sanoa, että vähän on köyhä aamupala. Mutta ruismies tosi tumma on aika jees. Niin. Se menee niinku sen voin ja juuston kanssa kivasti. Minkä verran se on niinku harmittaa se, että sulla oli auto, missä ei tarvinnut avaimia. Mä arvasin, että tästä tulee jotain sitten, nyt sun kettua. pitää ruveta sit kaivella jotain avaimia. No kyllä sä sen tiedät, kun sullakin on ollut sellainen auto. Vai oliko sillä Kyllä, idea? kyllä se korpee vähän se. Niin. Mutta sehän riittää, että sä pistät sormen tuohon kahvalle. Ei tarvitse valmista painaa. Riittääkö? Laita ovi kiinni pois ja paina. Eikö siinä ole sulla se painoknappi? Mä oon jättänyt jonkun ruksimatta. Joo, se on mukava, kun lisävarusten lista on pitkä kuin nälkävuosi. Mutta kyllä puutteesta huolimatta pakko sanoa, että kyllä mä mieluummin ID-butsilla ajaisin kuin neliveto Teslalla. Vaikka mieluummin tietysti GTX-butsilla. Haaveita on hyvä olla. Niin on. Katellaan sitten 5 vuoden päästä tätä. Niin. Meinaat, että sä sit pääset eroon jo Teslasta. Ehkä. Teslan vanki. Muistaakseni mihin jätettiin vaunu? Mä oon aivan kujalla. Mä en tiedä mistä täältä, kun tupsahdetaan pihalla. Mut huomaat sä, miten paljon vähemmän säätö on tällaisen retkeilyauton kanssa kuin vaunun kanssa? Se on siis ehdottomasti Mä voisin yöpyä vaikka täällä parkkihallissa. Ja eihän näihin saisi vaunuja ajaa sisälle. Et vaikka olisi se retkeilyvaunu, mikä on pieni, niin Niin. aika monessa paikassa ne on kyllä kielletty niiden sisään ajaminen. Et se retkeilyvaunu, siis se on sillä lailla helppoa, että kun sä ajat vaan parkkia ja hyppäät kyytiin, mutta asuntovaunussa niin se ei välttämättä olekaan niin helppoa. Niin. Varsinkin kun kolmas on vielä koukku niin alhaalle, että tuntuu, että se on aina pinossa se. Ei saa vaan vaakasuoraista. Mutta nyt tultiin ulos, rupesi satamaan. Ihanaa. Niin tämä on just se hetki, että sä vaan hyppäät siitä ulos, kipität tonne ovelle ja hyppäät sisään ja valmis. Mä taas rupeen irrottelemaan sitä vaunua ja veivaamaan jalkoja. Ai saakeli. Pitääkin katsoa, että kuinka vinossa se on, jos se antaisi olla vaan autossa kiinni. Jättäisi sen säätämisen pois. Sitten vähän kallellaan vaan. Ja se sade loppuu joskus puolen yön aikaa, että sä voit sitten aamuyöstä veivata, jos se Niin, alkaa joo, harmaa. totta. Mutta kyllä tästä tulee niin hyvä ilta. Sompasauna, here we come. Kyllä. Here we come.
on kyllä aika hämymesta, täytyy sanoa, että tästä sanotaan, täällä on pysäköintialuetta kyllä. Siellä on asuntovaunukin jollain. No niin, nyt on päästy tänne Antin vaunuun ja saaks tänne vähän valoa jostain? Nyt on täällä Antin vaunussa ihan sairas myräkkä tuolla ulkona. Mä näytän vähän teille tuota ulkoilmaa. Ei tää paljon näkyy, mutta hyvä kun saa pidettyä oven auki, sen verran paljon tää tuulee. Kohta mennään tonne saunaan. Täällä on kyllä tosi viihtyisää. Lämmitin puhaltelee. Tosi hyvä tseeni ja sulla on tuolla tollasia viherkasveja ja kaikkea. Kyllä. Voidaan ottaa tätä lämpöpuhalinta vähän lähemmäs meidän jalkoja. Niin... Joo. Ja mun täytyy vähän vakoilla näitä sun listasysteemejä, koska mä meinaan laittaa bussiin niin tällaista samanlaista. Jos me löydän jostain tällaista listaa. Kato mikä helmi löytyi. Akkuauto. Mutta tässä vähän aikaa pidellään sadetta ja sit lähdetään saunomaan. Niin... Tää sade kestää seuraavat 5 tuntia. Niin, mutta eikö me lähdetä tästä ihan vaan niinku tyylin pyyhe ympärillä? Kyllä, lompstaan? näin oli tarkoitus, joo. Pyyhe on hieman märkä kun pääsee perille. Niin, kannattaa laittaa muovipussiin. Niin. Tarvitse sit pyyhettä ollenkaan itse asiassa. Taisin täällä vasta. Tuossa kävi nimittäin niin, että olut hajos tonne, siis tollanen alkoholiton olut hajos mun kenkäpussiin. Nyt sulla on semmoista olut-tennaria. Mutta ei haise hielle enää. Ei. No niin, nyt ollaan tässä näin valmistautumassa sompasaunalle lähtöön. Ulkona on hemmetinmoinen myrsky. Olisi ehkä turvallisempi pistää tuo kypärä päähän kuin tää. Sen takia me laitetaan uikkarit täällä, koska me ei haluta, että meidän vaatteet kastuu tuossa matkalla, koska se sade on niin karsea, että me sieltä tulee meidän 3. pyörä. Jumalan kautta mikä keli! Ihan sairas keli. No niin, ihan kipeä keli. Tää mun sateenvarjo lentää kohta huta helvetti. Terveisiä sompasaunasta. Oli hyvä. Hyvät löylyt oli. Todella hyvä. Suosittelemme lämpimästi. Kannattaa ja muistakaa käydä. tehdä lahjoitus sompasaunan. Me mennään nyt tekemään lahjoitus tonne. Kyllä. Siellä näkyy Redi ja... Saanko mä avata? Kyllä täällä yllättävän paljon porukkaa kuitenkin vai? Mulla on todella hyvä mieli. Kyllä. Tää sanoo, ai että, Harri, hehkuta nyt. Hehkuta tätä. Ja hehkuta nyt. Ai että. Siis täällä vaunussa on melkein lämmin. Niin. Ei ainakaan tuule eikä sada. Sehän on jo monta astetta. Täällä alkaa aamu nousta. Kello on 7:30 ja nyt on kyllä vähän ääni lähtenyt viime yönä. On sen verran kurkku karheena, vaikka oli kyllä ihan lämmin yö. Mulla ei ollut tuo sisätilan lämmitin päällä, mutta täällä oli silti ihan hyvä lämpötila. Veikkaan, että toi saunominen kyllä teki sen nyt tuossa pari kertaa uiti tuo kylmässä meressä, niin nyt lähti kyllä ääni. Näyttäisi silleen, että Antti vielä nukkuu, mutta eiköhän me mennä katsomaan, että jos saatais se hereille. Jaha, siinä oli bussivarikko vieressä. Antti, koitas alkaa heräilemään. Tää on vähän tällainen karumpi yöpaikka nyt tällä kertaa, mutta ei hullumpi. Dieselit alkoi heti ruksuttaa aamusta, kun hop on hop off. Huomenta. Mitä huomenta? Ollaanko sitä herätty jo? Ei oltu vielä. Nyt ollaan kyllä herätetty. Kiitos. Kuinka se on nukuttanut? Siis tää on ihan järjettömän hyvä tää peureri. Niin on, eikö ookin? Mullakaan ei ollut muuta kuin toi. Toilla, mutta ykkösteholla siis mä kävin nukkumaan, kun laitoin pienimmälle ja on nukkunut ihan mielettömän hyvin. No niin, 4. päivän aamu tässä koittaa ja nyt aletaan aamupalalle. Ihan niin kuin olisi ryypännyt koko yön ääneen maassa. Eikä ole kuin alkoholittoman oluen juonut.
Tai niin, sä nyt kerrot. Mitä sä oot sit oikeesti taas Niin, mitä tehnyt? Joo. Minkälainen lähetys siitä olisi tullut, kun olisi vetänyt sellainen lahtelaiset sementin ohuet iltakännit. No mutta olisiko tässä nyt tämä pätkä? Mä luulen, että tää oli aika lailla tässä. Joo, Lähdetään eli- töihin ja me lähdettiin nyt kävelemään takaisin vaunulle tai autoille ja hypätään autoon, lähdetään työmaailmaan ja illalla sitten. Joo, mutta siis nyt lähdetään töihin. Haluatko ottaa tuon juoman omaan Tosi käteen? pimeä. No niin, nyt ollaan tultu tänne. Missä me oltiinkaan? Biorex. Biorex. Kulttuurikasarmin Biorex. Kulttuurikasarmi. Niin, joo. Ja Biorex elokuvateatteri. Koska täällä on Herra Vareksen elokuva. Ja milläs Herra Vares? Herra Vares ajaa Polestaarilla. Harrin vanha Polestar. Se on varmaan se, mitä lohikäärme on rusikoinut. Mutta täällä on itse lohikäärmekin paikalla. Niin, näet sä, tuossa on Polestaari tuossa kuvassa ja se on Herra Vares. Joo. Niin onko toi se sama, mitä sä oot rusikoinut? Siis toi Vares. Ei, kun toi- ei se oli se edellinen. Ole. Toivottavasti. Nyt varovasti. No comments. Tässä on aika lailla nyt semmoisia vaaran elementtejä ilmassa. Sä oot rohkealla päällä tänään, Harri. Siis mähän tunnen sen edellisen Vareksen. Mä oon ollut sen kanssa samalla videolla. Siis mulla on tätä videohistoriaa jo ennen näitä videoita, mutta Minkälaista videota teit? älkää etsikö niitä mistään. Okei, selvä. Ihan vaan, älkää etsikö. Mutta onko semmonen Jane Fonda jumppavideo, mistä jumppaatte yhdessä kasarilla? Se on silleen rankkaa, että siinä päähenkilö kuolee lopussa. Oh-oh. Oho. Joo. Sehän on vähän niin kuin meidänkin taas. Ihan mielenkiintoista, mitä sille edellisen Vareksen näyttelyyn on tapahtunut. On sika hyviä poppareita. Pitäisikö meidän lähteä tonne? Joo, just mä sanoin, että mekin Harri popparit messiin ja sitten Popparit messiin. limonadijuomat tai vissyt ja mennään. Onkohan siinä tuolla saliin. myös joku ankka, joku sorsa? Ota pari kappaletta juomia messiin ja voit riipaista, kato. Riipasta kovat. Riipaista sitten pullon tyhjäksi. Sä väitit, Harri, että tuossa on tämmönen ylösnouseva jalkatuki tuossa penkissä. Pitääkö se tää oo? paikkansa? Kyllä mä mielestäni sain sen nousee jo itsellä. Mä en ymmärrä, miksi me oltiin tullut tänne eturiviin. Koska täällä on ne nousevat. Ai, totta, ei nyt noissa muissa olekaan. Niin jo. Pitäisikö lohikäärmeen olla keskellä? No, kyllä tää oli ihan hyvä idea. I've never seen anything like it. I've never seen anything move like it. Did it come from the stars? I don't know. But it had one on it. No niin. Nyt on käyty elokuvissa ja käyty kattoo Vares Polestar-elokuva. Ja hyvässä seurassa. Hyvässä seurassa. Täällä on Polestarilta Johanna, moi. Moikka! Kiitos paljon kutsusta tänne leffaan. Oli hyvä leffa. Meillä oli sitten myöskin rouva lohikäärme mukana. Moi! Tykkäsitkö elokuvasta? I loved it. Ihana auto. Ja sitten meillä on Polestar-kuski Jenni täällä. Hei! Hei! Ja säkin olet leffassa. Olin... Oliko tää sun eka Vares? Ei, telkkarista olen katsonut joskus, mutta en ihan teatteriin asti ole päässyt. Mun on pakko tunnustaa, että tää oli mun eka Vares. Mä en ole koskaan nähnyt tää Varesta tätä ennen. En ehkä olisi tullut teatteriin katsomaan, mutta olihan siinä vauhtia. Oli. Ja vaarallisia tilanteita. Oli. Kyllä. Verta. Ootte sitten seurannut yhtään meidän Urban retkeilyviikkoa? Huonosti. Hei, mulla on Johannalle kysymys. No? Kuinka paljon elokuvan tekijät maksoi teille, että ne sai käyttää Polestaria tässä elokuvassa? Ei, kyllä Polestar on semmoinen brändi tällä hetkellä, että meidät haluttiin siihen Mä ajattelin, että se on mukaan. niinku Vareskin näyttelijä ajaa samalla, että kaikille sillä. näyttelijöille maksetaan. Että myös... Vareskin halusi ajaa Polestar. Okei. Okay. Mutta kenen se oli se harmaa Polestar? Oliko se sen äidin? Se on kyllä hyvä kysymys, koska se pyöri siellä vähän erilaisissa Niin, se oli vähän eri. kohtauksissa. Joo. Ja kenen oli BST? No se oli sen isän. Se selvii sitten varmaan, kun käytte katsoo itse elokuvista, niin miten se meni. Mikä oli kenenkäkin Polestar? Kyllä, kannattaa käydä katsomassa. Ja oli siellä muitakin sähköautoja, itse asiassa aika monta. Mutta käykää katsomassa, niin sitten selviää. Kiitos ihanille naisille elokuvaseurasta.
Mitäs rouva Lohikäärme? Mitäs tykkäsi elokuvasta? No elokuvahan oli mahtava, tällaista suomalaista bondia, mutta sitten mä jäin miettimään, että muitakin sähköautoja, mä en nähnyt siellä yhtään kivan näköistä Taikan. autoa. Sitten oli Ioni. Se ei ollut nätin värinen varmaan, Vihreä, tosi kaunis. horjuttaa oli niin vahvat noi Bonaqvan juomat. Okei, joo, ehkä mä sitten kattelin vaan henkilöhahmoja. Niin voi olla. Arvasin. Nättei tyttöjä. Mut mitä mieltä sä olit nyt tästä uudesta Vareksesta? Ihan jees, ihan jees. Et on kyllä Antti Reinin tosiaan kannattaja, mutta kyllä hän veti ihan hyvin. Mutta ihan vieras näyttelijä, en ole niinku ikinä tavannut häntä ennen edes tälleen valkokankaan. Melkein yhtä komea kuin Harri. Kyllä. Jotain samaa meissä on. Meillä oli oikein yhtä isot ryijyt. Voin vahvistaa tiedon. No sinähän sitä oot sinitellyt viime illat. Kyllä, joo. Kiitos vaan lainasta. Ei mitään. Otan vaan toistekin. Oikein mielelläni. Oli pari kollia meillä, niin No niin. kyllä se jouti. Ehkä meillä on ensi kerralla sitten mukana myöskin se oma sauna. Toivottavasti joo. Mut kiitos elokuvakokemuksesta. Kiitos teille. Kiitos. Kiva kun pääsitte. Käymme jännityksellä odottamaan, milloin Harrisella lähtee sitten sitä Polestar 3 ja 4 ajamaan. No ehkä jopa ensi viikolla. Oi. Nyt tulee jo vähän niinku rankempia paljastuksia. Kyllä. Nyt meillä alkaa olla tää viikko tässä näin takana. Tää rupeaa olla paketissa. Mä sanoisin, että semmoinen tapahtumarikas viikko. on ollut. Vaikka ehkä tosta livestä ei kaikkea näy, mutta koitetaan tohon tälle... Niin, tähän on sillä videolla. Siellä lopussa. Mut niin kuin varmaan olette nähnyt, niin on ollut kaikenlaista tapahtumaa myrskystä lähtien ja elokuvailtaa ja kaikkea. Mut kiitos Antti, kun lähit taas tähän. Kiitos kutsut, oli kyllä hauska. Oli. Vaikka nyt päästykään sinne Norjaan. Niin, katsotaan päästäis keväällä sit sinne Lofoteille. Joo, tää oli semmonen melko helppo toteuttaa loppujen lopuksi. Niin oli. Kun Tää oli työviikon ohessa. lohdutuspalkinto meille itsellemme. Kyllä. Jonain päivänä me vielä menemme Norjaan. Kyllä me mennään. Tultiinko me täällä? Tultiinko me tässä? Onko sulla havaintoimistajan autoon? Se on voinut täällä. Miksi sä jättänyt tuonne kadun varteen? Ai rouva lohikäärmettävä. En kommentoi. Vaistoin vaaran. Otetaan vielä viimeinen vilkaisu tonne Harrin kortteeriin. Minkä näköistä? Se on nyt ihan sekaisin. Se täytyy siivota ensin huomenna. Kyllä se tuoksuu just siltä, että sä oot nukkunut siellä 3 yötä tällä viikolla. Miehekäs tuoksu. Noniin, nyt pistetään tää paketti ja otetaan vielä live tähän päälle. Käykää kattoo sit live. Kiitos kaikesta. Hei hei. Kiitos. Käykää tilakanava, kommentoikaa, tykätkää ja palataan seuraavaan videoon. Moi moi!